Mä oon siis Kasperista Voikukista ja oon tehnyt yli vuoden oikeasti töitä vanhempien tukemisen kehittämiseksi ja harrastanut sitä ennen aihetta aika pitkään. Mä oon todella innoissani tästä, oon vähän myös kauhuissani siitä, että mä oon tässä, mutta mä oon hirveän innoissani siitä, että te olette siellä. Ja että mullakin on paikka silläkin puolella. Mä jotenkin en olisi millään uskonut, menisin sanoa, että 5 vuotta sitten, mutta edes 2 vuotta sitten, että tässä kohti ollaan tekemässä tämän suuntaisia muutoksia. Ja että meillä on kokemusasiantuntijat, niin nuoret kuin vanhemmatkin, niin vahvasti mukana tässä. Se on aika iso muutos muutamassa vuodessa, jo se, että näitä asioita yritetään tehdä. Me koottiin viime vuonna meidän vanhempien raadeista tärkeimpiä viestejä, että mitä sijoitettujen lasten vanhemmat haluaisi, mihin ne haluaa muutosta, mitkä on ne tärkeimmät asiat, joita ne haluaa tuoda esiin. Ja sitten kun mä rupesin valmistelemaan tätä puheenvuoroa ja kaivoin ne esiin, ne näkyy tuossa tolleen niin kuin otsikkotasolla, niin mä olin aika vaikuttunut siitä, että nehän on aika lailla kaikki niitä, ne asiat kaikki löytyy noista lapejutuista. Ja ei me tuossa vaiheessa tiedetty, että ne oikeasti olisi jonkun muunkin agendalla niin vahvasti. Mä otin ne tuohon esille sen takia, ei sen takia, että ajettaisiin vaan noita vanhempia esiin ottamia asioita, vaan sen takia, että mun mielestä noi kuvastaa aika hyvin sitä, että oikeasti se sellainen eri puolien ajattelu ja vastakkainasettelu on aika turhaa, koska noi on kuitenkin sellaisia, joita varmaan aika moni ammattilainenkin näkee, että niillä saataisiin parempaa muutosta aikaiseksi, jotka on tärkeitä asioita, kuten yhteistyö kaikkien osapuolien välillä. Mun mielestä sen olisi voinut kirjoittaa siihen vanhemman näkökulmasta myös niin, että kohdelkaa vanhempia hyvin. Tehkää yhteistyötä vanhempien kanssa. Mutta itse asiassa meillä nähtiin aika tärkeänä se, että kaikki osapuolet tekisivät yhteistyötä keskenään. Silloin kun puhutaan lastensuojeluasiakkaana olevista perheistä, niin aika harva niistä on pelkästään lastensuojelun palveluiden piirissä. Useimmat on jossain muissakin palveluissa ja aika monet monissa palveluissa. Ja silloin, jos ne eri tahot ei tee yhteistyötä keskenään, niin se on sen perheen aika vaikea sitoutua siihen mahdollisesti saamaansa tukeen tai apuun tai siihen, mitä tarvitsisi. Aika paljon ihmisillä on sellaisia kokemuksia, että perheen, niin vanhempien kuin lasten kuullen palaverissa, esimerkiksi nuorisopsykiatri ja lastensuojelu riitelee siitä, että kenen kuuluu auttaa. Ollaan yhtä mieltä siitä, että perheellä on ongelma, ja sitten ammattilaiset riitelee myös nuorten kuullen siitä tai lasten kuullen siitä, että kenelle se kuuluu, kenen kuuluu tehdä tälle asialle jotain. Mä tiedän useamman nuoren, joka on kävellyt sellaisista palavereista pois, ja musta se on tosi ymmärrettävää, se on ihan hirveä tilanne. Mutta sitten kun sen jälkeen siinä päädytään johonkin tulokseen, joku joutuu antamaan periksi, tämä on mun tehtävä, mun pitäisi teitä auttaa. Ja sitten seuraavassa palaverissa sen asiakkaan pitää uskoa, että se ammattilainen haluaa auttaa mua. Se ei ole kauhean hyvä pohja yhteistyölle. Toinen, minkä takia eri tahojen yhteistyö olisi aika tärkeää, on se, että vanhemmille ja lapsille, niille perheille, se on niiden elämää, kaikki ne eri osapuolet. Se, että koulusta saadaan jotain palvelua, neuvolasta jotain palvelua ja psykiatrian puolelta on se sitten lasten, nuorten tai aikuisten jotain palvelua ja lastensuojelusta jotain, niin ne kaikki palvelut tulee sille perheelle niiden elämään, joka on yksi. Siellä ei ole erillisiä koulussa käyntielämiä ja terapiassa käyntielämiä, vaan ne on kaikki sitä samaa elämää. Ja silloin, kun ne palvelut ei oikeasti tiedä toisistaan tapoja toimia tai edes sitä, että mikä sen toisen tahon näkemys on siitä asiasta, niin sitten tulee esimerkiksi sellaisia tilanteita, että asiakas kertoo aikuispsykiatrian palveluissa, että mitä lastensuojelussa on tapahtunut omalle perheelle viime aikoina, tai mikä on tilanne tai millaista apua sieltä on tulossa sillä hetkellä, ja sitten lukee papereistaan maininnan, että suhtautuu viranomaisiin vainoharhaisesti. Ja se ei ollut edes huono tilanne. Siinä kohtaa me koettiin saavamme apua. Mutta se kertoo siitä, että ei välttämättä ole ollenkaan käsitystä siitä, että mitä ne muut palvelut on ja millaisia ne toimintatavat siellä on.
ja se ei auta. Se ei auta niitä vanhempia, se ei auta niitä perheitä, se ei auta niitä lapsia. Mä tykkään oikeasti paljon enemmän kertoa tarinoita kuin tällaista asiaa, vaikka asia olisi kuin tärkeää. Ja mä mietin, että mikä olisi semmoinen lyhyt ja ytimekäs kaikille teille, paitsi ihmisiä, niin jotain muita tahoja edustaville ihmisille oleva. Semmoinen, millä mä saisin teidät ymmärtämään, että mistä mun mielestä tässä prosessissa olisi syytä olla kyse. Sitten onneksi mulla on ihmisiä, jotka on paitsi elämääni, niin myös sitä. Mä jotenkin teen tätä työtä niin siitä käsin, että mikä on mun elämää, että ne tuppaa aika pahasti sekaantumaan. Ja mä kyllä yleensä muistan kysyä luvan, että saanko käyttää esimerkkinä. Ja esimerkiksi mun lapsukaisen, joka tällä hetkellä on kotona siivoamassa, koska sillä tulee 11 sossuja kylään, niin se on jo sitä mieltä, että se on valmiiksi, kun se kertoo jotain, niin sanoo, että tätä et sit kerro ja tätä saat käyttää. Mutta mä sain viime viikolla semmoisen kuvan, mun kaverilla on mökki saaressa. Ja siellä on aika paljon lintuja, mutta ne pesii siellä pöpelikössä. Ja se ei niitä näe, se kuulee ne, mutta ei näe. Ja se päätti ratkaista tämän sillä, että se teki linnunpöntön, suunnitteli hienon linnunpöntön ja kiinnitti sen siihen pihapiiriinsä niin, että voi kuistilla istuessaan katella, kun linnut lentelee pönttöön ja pääsee seuraamaan niiden elämää. Sinne tuli lintu. Mutta se lintu tekikin pesänsä sen pöntön katolle. Tämä mun kaveri oli ensiksi aika tuohtunut tästä, se oli kuitenkin nähnyt vaivaa, tehnyt hienon linnun pöntön. Mutta sitten kun se vähän aikaa mietti sitä tilannetta, niin oikeastaanhan se lintu kyllä vastasi sen toiveeseen. Toive oli se, että se voi seurata lintua. Ja ajatteli, että se rakentaa sille pöntön, niin se voi seurata, kun lintu lentää sinne pönttöön ja sieltä ulos. Mutta se lintu tekikin pesän siihen katolle, käytti sen tuen, minkä se lintu koki itselleen hyväksi ja tarpeelliseksi. Ja nyt se mun kaveri pääsee seuraamaan sitä lintua ihan pesässään. Ja mun mielestä se jotenkin kuvaa sitä. Tässä voi nähdä sekä asiakkaat että ammattilaiset ihan yhtä lailla pöntön rakentajina kuin pesän rakentajinakin. Meillä on monesti sellaisia tarpeita, joita me ajatellaan, että tämä on se tapa, joten tämä pitää hoitaa, jotta asialla on hyvä lopputulos. Ja jos me voidaan niin kuin aidosti kuunnella niitä toistemme näkemyksiä siitä, että mitä pitäisi tapahtua ja minkä takia, mikä on se toivottava, minkä takia toivotaan jotain lopputulosta, niin yleensä sieltä joku ratkaisu löytyy. Mä luulen, että lintu saa asua tuossa pöntön katolla ihan tyytyväisenä. Mä toivon, että tästä työskentelystä sekä tänään että syksyn mittaan tulee rakentavaa ja hedelmällistä ja sellaista, missä te kaikki koette ja myös ne, jotka katsoo etänä tai osallistuu tähän katsomalla myöhemmin tai kommentoimalla materiaaleja, niin koette, että te olette saaneet äänenne kuuluviin, koska se on se keino, millä voi sitoutua, on sitten kyse kehittämisestä tai tukipalveluista. Ja mä en oikeastaan toivo sitä edes teidän ittenä takia. Mä toivon sitä niiden perheiden ja niiden lasten takia, joiden takia me täällä kuitenkin ollaan. Kiitos.